No niin, hyvää huomenta ja aika vaisusti kone käynnistyi nyt, että tietokone käynnistyi jotenkin vaisusti jo. Joo, ja käsi on vielä puutunut, se ei oikein nouse tästä, käsi ei nouse tästä niin kuin nostaa kättä, niin enempää se ei kauheasti nouse toi käsi, se on vähän puutunut vielä. Ja mitä minun silmäni tänä näkevätkään? What is the my eyes in the outside? In the sumu. Joku ihmettelee sitä, että miksi mä niitä lahjoituksia näyttänyt videolla. Kirjeessäkään ei lukenut, että saa lukea videolla, mutta mä en yleensä lue kirjeitä, jos ei niissä lue, että saa lukea videolla, niitä ei silloin lueta yleensä. Mutta joo, nyt täältähän tulee ensimmäisenä hyökkii päälle, laktaasientsyymit heti haluaa tulla päälle sieltä. Ensimmäisenä kimpussa on laktaasientsyymi. Eikö se ole hienoa, kun laktaasientsyymit on heti vuorossa, että minä. Karvastaa kurkkua. Hitto, kun karvastaa kurkkua. Hitto, mikä vesi. Niin sen takia se pitää aina viruttaa vähän siitä. Saatana! Mikä hyökkää heti syliin päälle, että tämmönen tulee päälle sieltä, että lähtee. Jumankauta se tuli päälle sieltä. Kun yleiset syyttelet. Juomapullo otti itseensä ja se rupes vituttaa ja sehän sanoi saman tien, että nyt mä tuun sieltä sillä lailla, että nyt mä oon kautena. Se pitää Futuran juomapullo pisti ranttaliksi heti. Se laittoi ranttaliksi. Sen kuulitte, kun se laittoi ranttaliksi heti. Mä en pysy tekemään mitään, kun mulla on toinen käsi semmoinen, että sillä ei tehdä yhtään mitään. Mut joo, mä menen tästä, lähden sinne postiin tästä, niin katsellaan hetken päästä lisää. No niin, takaisin tuli, mulla ei nokka tuhisu kauan, kun mä kävin hakemassa paketin ja tämmönen paketti se tuli, että katsotaan sitä myöhemmin. Sain kyydin onneksi ja käsi toimii nyt jotenkuten sitten, niin ruvetaan sitä katsoa hetken päästä, mitä paketti sisältää. Ja nyt voidaan sitten katsella sen paketin perään, mitä paketti on syönyt. Kiitos vaan lahjoittaneelle paketista ja katsotaan, mitä tää paketti on syönyt. En olisi uskonut tähän systeemiin, että nytte, kattokaa, mikä täällä on. Wow, mitä se tarkoittaa, GoPro? Vittu kun alas pääse. Ja tää on vielä saatanan pölyssäkin kuin taivas. Pöly on perseestä, mutta ei sinne voi nyt mitään. Pölyä kun on, niin on pölyä. Niin. Mutta ei pölystä sen enempää, niin lähdetään nyt siikaamaan tätä unboxing. 8-kertainen slow motion ja jumon kiuta. Oi. Se on oikein tällaisessa herkkulaatikossa, lukee GoPro. Kaapeli, akku. Missä minun pikku pallijakkarani nyt menee? Mulla ei ole tätä pientä jakkaraa tässä nyt. Kyllä pelittää. Ei tässä ole. Se on vaan käyttäjästä kiinni, mutta mä en nyt linkitä minnekään saatanan appiin tätä, appeihin tätä vehjettä nyt. Mä rupean mitään millään äpeillä leikkimään nyt, se on ihan perseestä. Mutta ei siinä sen kummempaa, niin kiitos lahjoittaneelle ja on huikee vehje. Olis Ritari S tarjolla täällä. Pontiakki toi on. On kyllä upeen näköinen. Semmonen. Pontiakki siinä. No niin, katsotaan, paljon tuli lenkkiä tänään tehtyä tossa. Niin nyt nähdään tästä äpistä nopeasti. 9,6 kilometriä. Ja toi törkeä, miten sä käytät äitiäs hyväksi. Herra jestas, aikuinen mies ei käy itse kaupassa laittaa äitinsä kauppaa. En oo syönyt keksiä. Kun sulla on ollut nyt 3 vai 4 viikkoa sulla on ollut se 8-eurosel tilillä. Kas kummaa, kun sulla on ilmessyt ruokaa, kun sä käyt kävelyllä, niin sä käyt äitissä jääkaappi tyhjentämässä. Oikeesti iso mies. Sit sä valehtelet näistä YouTube-rahoista. Me kaikki tiedetään, että sä valehtelet niistä rahoista, että ei mitään tuloja ole. Ja sit sun piti laittaa kaikki videoihin mainokset päälle. Eli semmoista, sellaista,
semmonen ääniraita tulee tällä videolla sitten, että sellaista tällä kertaa. Eikö se ole aika perseestä, mutta ei sitä sen enempää. En ota siihen kantaa sen enempää siihen asiaan. Mä hörpin tästä vähän vanhaa kylmää kahvia hörpin tosta. Ja... On loistava tumle. On loistava tumle tää polkamintti, 5/5. Rupen laittaa lisää kahvit, laitan iltakahvit tulemaan ja laitan videota tulemaan lisää. Ennen kuin alkaa mopo keuliin kommenteissa, niin listen to me and listen to me. Kuuntele mitä minä sanon nytten ja paina se mienees. Minä lainasin rahaa. Minä lainasin rahaa. Että sain nämä tuotteet testaukseen nytten. Eli lainasin rahaa lisin tuntemiin. Mut lähdetään testaamaan sitten, odotan innolla tätä testiä nytten sitten. Nää on tällaisia. Maku on ihan jees. Tämmöiset chipsit on nytten testissä. Tämmösiä lastuja. Näistä tulee mieleen heti toi ranchi. Paprika sour cream crisp. Pikkusen erilaisempi kuin toi raikkaampi toi lime. Tää sipsi on tän näkönen. Ja sipsinä meillä on crunch. Ilmavuutta on ihan tarpeeksi. Tää on 5/5 ehdottomasti. Sitten mä kipasin tossa äitellekin viemässä pienet maistiaispussukat näistä. Smoothie-kirja. 100 kappaletta hyvää smoothia. 100 hyvää smoothia. Meloni smoothie. Morjesta, morjesta kaikille. Tein tämmösen testin tästä, pienen testivideon tästä nyt sitten. Matkas taas tuolta noin. Tuolta mä katten. Tarvitsen tollasen. Semmonen tapaus. Testi pieni perä. Testi oli siinä. Huomenta. Mennään katsomaan, olisiko mulle kahvia suotavilla. Ja mä lukasin jo Lidlin lehteen, mutta kun täällä ei ole mitään. Tässä oli jotain hyvää. Mutta harmi kun ne on naisille vaan. No toi olisi hyvä varmaan toi. Kouraa. Vitosella, jos mulla olisi rahaa, niin mä kävisin katsomassa, mikä olisi roskien keräämisessä hyvä, ettei tarvitsisi kyykistellä ja ottaa, kun vaan kävellä vaan ja nostaa kouralla ne roskat sitä aina mukaan, kun kerää, kun lenkkeilee, niin kerää roskia, mutta se on lenkillä aika vaikea ottaa tuonne keppi mukaan lenkillä. Snellmanin lenkki olisi tarjolla kaikille tosimiehille. Tosimiehille olisi lenkkiä, kaljaa tarjolla, ainakin olisi lenkkiä. Lenkkiä ja makkaraa naamariin, että naparuskaa. Tosimiehet sitä tekee. Mutta meikä ei kuulu siihen ryhmään ollenkaan, joka niin harrastaa. Mainoslehdet ei ole köyhiä varten. Nämä mainoslehdet ei ole köyhiä varten. Niitä tulee vaan vituttaa, jos ne niin katsoo näitä lehtiä. Ja sitten mä eilen ihmettelin tuossa kissojen ja koirien kanssa mun sormusta, missä mun sormus on, mutta tässä se nyt on, tää yksi sormus, mikä multa eilen oli hukuksissa. Kahvista aamua kaikille oikein suunmukaisesti. Ihan rauhallisesti mennyt tää, no hitto kun tää pumputtaja nyt valittaa tossa. Viikonloppu alkaa ihan rauhallisissa, tai torstai alkaa ihan rauhallisissa merkeissä tässä, että ihan mukavissa merkeissä mennään. Ja... Tänään on Miisas, Minia ja Miekkeli, Mielikin päivä on tänään. Syyskuussa ei ole yhtään kokonaista viikkoa enää, ei ole, mutta syyskuun tavallisia päiviä on vain 7. Mutta viikkoa ei ole yhtään kokonaista viikkoa. Ja se olisi niin kuin Apple-painu aika. Aamukahvit on kohta juotu ja sitten aletaan miettiä, että mitä sitä touhutellaan tänään näihin kuviin ja tunnelmiin. Touhuile sinäkin jotain torstain kunniaksi. Näin.
juustolla, söin tota juustolla puuroa ja leipää siihen kyytipojaksi. Mä istuin tässä tuolissa, sit mä nukahdin niin, että silmät painu nukkuun. Sit mä otin vielä tommoset filtin tohon ja nukuin tässä. Tässä mä vetäsin elpaa vaan, kun väsytti niin, että raikaa. Ja sit mä heräsin ennen, sit mä siitä heräsin ennen kahtaa. Ajatelkaa, ennen kahta mä siitä heräsin. Tänään vois vähän herkutellakin. Vielä tähän videollekin sitten. Vähän täältä. Oi joi, kun tulee kultaista nestettä. Kahden kupin verran on kahvia. Ja tuolla on yhden kupin verran kahvia. Ja sitä on tässä nytten. Kahvi on tässä näin. Ai et, on hyvät kahvit. Ja vielä sellaista ei piristä. Kahvi ei piristä ja sillä kahvi hommalla sitten eteenpäin. Ja smoothit ja kahvit naamariin. Ja nukuin 9. Nyt mä olin tietokoneella hetken. Söin vähän aamupalaa. Hit mä nukahdin. Ainakin nukuin 1,5 tuntia. Kun nyt taas ei väsytä. Pitäis väsyttää. Ei muuta kuin oikein hyvää torstain yötä kaikille näihin kuviin ja tunnelmiin. Oikein hyvää torstain yötä kaikille ja viikonloppua näihin kuviin ja tunnelmiin.